Tervetuloa Olosentterin työpajaan. Tänään päivän teemana on säilöntä ja käydään läpi erilaisia säilöntämenetelmiä. Varsinkin tämä syksy on semmoista aikaa, että meinaa niin välillä hukkuu tuohon sadon määrä ja sitten se pilaantuu, niin pitäisi se jotenkin saada säilöön. Niin tässä käydään nyt läpi vähän semmoisia eri tekniikoita, miten se saataisiin sitten säilymään aina talveen jopa ensi kesäänkin asti. Kaikkein yleisin ehkä säilytysmenetelmä, miten pystyy lyhyitä aikoja säilymään erilaisia tuotteita, on tuo ihan kylmä säilytys, mitä tarkoittaa jääkaappia, kellaria, eteisen lattia, milloin mitäkin, missä lämpötila käytännössä saadaan se siihen, suurin piirtein siihen 5 lämpötila-asteeseen säädettyä, niin siinä niin matalissa lämpötiloissa aika monikin tuote säilyy aika mukavasti sitten pitemmän aikaakin. Jotkut vähän pitempää, jotkut vähän vähempää. Esimerkiksi juurekset säilyy kellarissa aika hyvinkin jopa ensi kesää asti, tälleen syksyllä nostettuna. Ja jotkut sitten vähän huonompi, esimerkiksi lihaa ja kalatuotteet, niin ei niin pitkään säily, että niihin on sitten vähän omat menetelmänsä niiden säilymiseen. Pakastaminen on hyvä tapa myös säilyä. Se on edellyttää tosi sähköverkon, että saadaan pakkaset piettyä päällä, mutta muuten se on aika monipuolinen tapa pistää just jonkinnäköistä ruokaa tuonne säilöön. Se onnistuu niinku ihan raakana pakastaminen tai sitten voi jopa tehdä valmiita aterioita tai aterioiden ylijäämiä, mitä voi tuupata pakkasen sitten ja nauttia myöhemmin. Pieni miinus pakastamisessa on, että siinä menettää tuommoisen mikrobielämän siitä, varsinkin tuoreista vihanneksista, kun se pakastaa, mutta muuten erittäin pätevä ja monipuolinen tapa. Sitten yksi vanhimpia tämmöisiä täkäläisiä säilyntämenetelmiä on myös tuo suolaus. Sinällä erittäin pätevä sekin, koska pystyy ilman kylmäsäilytystiloja säilymään sitten monen sorttista raaka-ainetta. Näillä seudulla ehkä yleisin suolaussäilyntämenetelmä on tuo suolasienet. Eli sopii varsinkin tuohon rouskuille, erilaisille rouskuille, mitä ryöpätään ja upotetaan sitten suolaveteen, niin säilyy erittäin hyvin jääkaappi lämpötiloissa, jopa pikkasen korkeimmissakin lämpötiloissa. Ja sitten hyödynnettävyys on erittäin hyvä, pitää vaan muista liottaa tai nopeasti keiteltää se sieni, että saapa se ylimääräisen suolan poikkeen, mutta muuten säilyy erittäin hyvin kyllä sienet ja myöskin lihat ja monen muun raaka-aineen, mutta sanotaan, että sienissä se on tänä päivänä kaikkein yleisin kyllä. Toinen vanha menetelmä säilö on kuivaaminen. Sitä on tehty niin tulella kuin tuulessa kuin aitan seinillä ja milloin missäkin. Mutta ajatus on kuitenkin saada lämmön ja tuulen avulla neste haihtumaan pois siitä tuotteesta, niin sitten se säilyy pitkään sellaisena, kun sen saa piettyä kuivissa olosuhteissa. Hyvin yleinen lehtivihanneksilla ja yrteillä tämä kuivaaminen saapi pienen tilaan hyvin säilymään esimerkiksi lasipurkkiin, matskut. Sitä on tehty myös varsinkin suolauksen ja kuivauksen sekoitus esimerkiksi kapakaloissa tai kuivalihoissa, niin on kanssa ollut erittäin hyvä menetelmä säilö ruokaa olosuhteessa, missä ei kylmäsäilytysketju toimi. Kuivauksella onnistuu myös moni muukin, esimerkiksi marjat on hyvä tapa kuivata ja näin pois päin. No niin, sitten hapattaminenhan se on kanssa mukavaa säilyntähommaa ja siihen paneudutaankin ensi työpajassa sitten enempi, mutta tässä nopeasti mainittuna niin soveltuu hyvin moneen raaka-aineeseen. Siinä on melkein mielikuvitus rajana, mutta ehkä se yleisin menetelmä on noiden vihannesten osalta pistää vaikka hapan kaalit purkkiin tai hapan kurkut, milloin mitäkin. Soveltuu kyllä monelle vihannekselle kyllä. Sekin on hyvä tapa, jos ei ole ihan kylmä säilytysketju kondiksessa, niin kun saa sen hapatuksen tehty, niin sitten se säilyy vähän lämpimämmissäkin olosuhteissa ihan pitkiä aikojakin. Ravinnollisesti erittäin hyvä tapa
säilö, koska siinä säilyy ravinnepitoisuudet hyvin ja jopa ne tuoreen vihanneksen mikrobitkin siellä on edelleen sellaisenaan siellä sama hapatteessa, joskin se maitohappobakteerien prosessi siellä niin vähän muuttaa sitä muotoa, mutta ei varsinaisesti hävitä mitään. Erittäin hyvä menetelmä ja antaa hyvin vitamiineja ja tuommoista niin kuin suolistolle hyvää ruokaa pitkin talveekin sitten, kun on valosta ja vitamiinista saattaa olla vähän pulaa suorastaan. Umpiointi siis käsittelyyn. Soveltuu erityisen hyvin vaikka mille raaka-aineille, mutta ehkä nämä yleisimmät umpioidut matskut on toi hillot ja marmelaadit. Sitten myös löytyy kaikkia lihasäilykkeitä, periaatteessa hernekeitto, valmis hernekeittokin on umpioitu. Ja on aika monipuolisesti hyödynnetty säilyntämenetelmä. Itse kun sitä lähtee tekemään, niin pitää muistaa se, että pitää saada alipaine luotuu sinne tölkin, oli se sitten lasitölkki tai metallipurkki, niin alipaine sinne on saatava joko tekemällä se lämpötilalla uunissa tai sitten kattilassa tai jopa ihan oikeassa autoklaavissa, mikä on tähän tarkoitukseen tehty. Idea on kuitenkin luoda hapeton tila alipaineella sinne purkin sisään, että sinne ei käytännössä pääse happea eikä mitään muutakaan ja tuotteet säilyy siellä hyvin. Erityisen tarkkana siinä kannattaa olla lämpötilojen suhteen, varsinkin kun lihaa työstetään, että lämpötila saataisiin nostettua sinne yli 120, että siellä epämieluiset bakteerit saadaan hävitettyä pois ja säilyvyys saadaan taattua sitten pitkäksi. Hillojen ja tämmöisten kasvispohjaisten tuotteiden kanssa ei niin tarkka ole, mutta parantaa säilyvyyttä kyllä, kun sen tekee ajan kanssa. Perusperiaate on, että lämmitetään se massa tölkissä tosiaan kuumaksi ja sitten korkit kun on kiinni ja hapeton tila, niin sitten kun se lämpötila siellä purkin sisällä laskee, niin sitten se luo sinne alipaineen ja se massan tilavuus niin sanotusti pienenee ja sinne tulee semmoinen tila, minne ei mikään pääse sitten ulkopuolelta sisään ja säilyvyys on hyvä. Sitten uuttaminen on myös hyvä tapa säilyä kesän satoa. Se ei varsinaisesti niin syötävän hyvää ole, mutta paljon pystyy erityistä pientä hiveannetta ja muuta ravintoa saamaan sitten säilön eri uutoksiin. Teki niitä sitten öljyllä tai viinaksilla, niin siihen sopi kuitenkin säilytty hyvin pitkäksi ajaksi sitten ravinteita. Yleisimpiä näistä tosiaan on tämmöiset yrttilikööörit, yrttikatkerot, yrttiviinot, millä nimellä niitä nyt kutsuukaan. Että alkoholiin saapi aika hyvin laitettua noita yrttiä, mutta myös niinku marjoja ja hedelmiä pystyy sinne tekemään sitä kautta säilymään. Samalla tavalla myös viineihin ja olueeseen, että alkoholin kuin alkoholi uuttuu aika mukavasti monikin tuommoinen ihan kotipuutarhankin yrtti, mitä on muuten vaikea hyödyntää. Öljyuutoksia enemmän hyödynnetään sitten ihan jo tuommoisessa kosmetiikkahommissa, että ihan kotonakin jos tekee saippuoita tai salvoja, niin sinne voi uuttaa sitten puutarhan noita tuoksuvia yrttejä. Koska varsinkin nuo aromaattiset öljyt, eteriset öljyt, niin ne on hyvä säilyä noihin uutoksiin, niin niissä säilyy se potku niin sanotusti sitten pitemmän aikaa kuin esimerkiksi kuivattuna. Sitten on myös tämmöisiä nykyaikaisia menetelmiä, millä voi säilyä. Löytyy pakastekuivasta esimerkiksi, missä sitten vedetään niin kuin pakkasta ja tuulta yhteen, niin tuommoisissa teknologisia menetelmiä hyödyntäen pystytään tämmöisiä olosuhteita luomaan, niin ne on erittäin tehokkaita niin kuin ravinnollisesti säilymään, mutta vaatii tosiaan aikamoisia investointeja ja ovat sitä kautta vähän kalliita. Mutta muuten erittäin päteviä nämä nykyajan säilyntämenetelmät myös. No niin, nyt kun menetelmät on selvät, niin eihän se ole muuta kuin ruveta säilymään. Että oli se sitten hapattamista tai kuivaamista tai umpiointia, niin
Mielikuvitushan sitä on vaan rajalla. Kannustan kaikkia ehdottomasti lähteä nyt tähän syksyyn niin kuin säilyntä edelleen.